Rokotuksia Suomessa annetaan siis yli 2 miljoonaa rokoteannosta vuosittain, ja näistä suurin osa toki on näitä kansallisen rokotusohjelman rokotuksia. Mutta tämä pelikenttä on meillä yhteinen, että jokaisella toimijalla on oma semmoinen erityinen osa rokottamiseen liittyvissä asioissa. Että STM vastaa sieltä rokotusohjelmaa ja rokotteita koskevasta lainsäädännöstä, tekee esityksiä uusia rokotteiden ottamisesta rokotusohjelmaan ja sekä päättää tämmöisistä merkittävistä rokotehankinnoista. Ja sitten taas THL toimii puolestaan tartuntatautien torjunnan ja rokotusten asiantuntijalaitoksena. Mutta sitten meillä on tietysti totta kai koko joukko paikkoja, missä muuallakin rokotteita annetaan kuin näissä tavanomaisissa terveyskeskuksissa, neuvoloissa ja näin poispäin. Mä muistuttelisin yhdestä asiasta, että meillä on tulossa tartuntatautilainsäädännön muutoksia, ne on edessä. Milloin ne tulee voimaan on vielä ihan kysymysmerkki. Sitä on tehty nyt vähän kuin Iisakin kirkkoa 3 vuotta kohta vai 4 vuotta tässä nyt tämmöistä pientä siirtymäaikaa jo edellään, että tiettyjen asioiden kanssa, ja toivotaan kovasti, että se tartuntatauti muutokset menisivät nyt eteenpäin tuolla eduskunnan käsittelyssä, ja siellä tarkennetaan tartuntatautien torjunnan velvollisuuksia ja vastuita, ja vastuutahoja selkeytetään kuntien velvollisuuksia ja näin poispäin. Myös muun muassa vähän työelämän liittyviin rokotusten osalta ja opiskelurokotusten osalta koitetaan selkeyttää niitä vastuutahoja, mutta we'll wait and see that. Kansallinen rokotusohjelma, niin se on ihan asetuksella määritetty, että siellä määritetään siellä STM-asetuksessa, että mitä siihen rokotusohjelmaan kuuluu. Niistä rokotuksista ja rokotusten kirjaamisesta määrätään nimenomaisesti asetuksessa. Tämä on semmoinen hyvin tärkeä asia muistaa. Näihin kansallisen rokotusohjelman rokotteisiin ei tarvita sitä lääkemääräystä. Ne rokotusaiheet on määritetty jo asiantuntijoiden toimesta. Ja vastuu siitä kansallisen rokotusohjelman kuuluvien rokotusten käytännön järjestämisestä kuuluu siis kunnille kuntatasolle. Tulevat sote-myllerrykset sitten aiheuttaa kaikenlaista vipinää ja väpinää, ja aika näyttää, missä kaikkialla sitten rokotetaan ja kuka on palveluntarjoaja ja tuottaja ja minkälaista on neuvolatoiminta Suomessa sitten tulevaisuudessa, mutta elämme siis jännittäviä aikoja. Rokotukset täytyy kuitenkin sittenkin silloinkin suorittaa. Ja hyvin tärkeää on sitten muistaa, että kun meillä annetaan paljon rokotteita myös kansallisen rokotusohjelman ulkopuolella, niin yhtä lailla sielläkin täytyy aina miettiä se, että aina, että se ennen rokotteen määräämistä tai antamista, niin tulee se tarkistaa, että se rokotusaihe on olemassa ja että sille rokottamiselle ei ole estettä. Et rokotteita ei pidä määrätä tai antaa ilman todellista riskiä sairastua siihen rokotteella ehkäistävään tautiin. Et tällöin siitä rokotuksesta ei ole hyötyä sille henkilölle ja siitä aiheutuu rokotettavalle turhia kustannuksia. Ja lisäksi on sit mahdollista, että rokotettava saa rokotuksesta haittavaikutuksen. Rokotusten parissa työskentelevien tulee myös sit tietää, että milloin ja kenelle se rokotus kuuluu maksutta osana kansallista rokotusohjelmaa. Milloin rokotuksesta vastaa työnantaja, milloin se hoitovastuussa olevan tahon tulisi huolehtia siitä rokotuksesta ja milloin rokotettava itse hankkii sen rokotteen. Ja lisätietoa tästä meidän sekä rokotusohjelmasta, mutta muutenkin rokotteista ja rokottamisesta on siellä rokottaminen, THL:n rokottaminen sivustolla, johon Tannelikin tuossa on jo viitannut ja edelliset esittäjät viitanneet meidän verkkosivuihin, niin tässä rokotteet-osiossa nimenomaan sieltä löytyvästä rokotteet-osiosta. Ja sen lisäksi myös tässä eri ryhmien rokotukset-osiossa kuvataan tätä, että milloin ja kuka ja mitä ja kenen pitäisi antaa mitäkin kenellekin. No, otan tähän mukaan tähän esitykseen tämmöisen viipalen tätä kansallisen rokotusohjelman rokotteiden tilaamisesta, kun siellä tuntuu paljon uusia toimijoita on kentällä ja vähän voi olla epäselvyyttä tästä asiasta. Ja pitää aina muistaa, että ne kansallisen rokotusohjelman rokotteet, vaikka ne on sille rokotuksen saajalle maksuttomia, niin ne rokotteet eivät toki ole ilmaisia. Että nämä rokotusohjelman rokotteet hankitaan ja kuljetaan kuntiin valtion varoin, eli siis verovaroista budjetoitua rahaa. Ja tämä THL-lääketukkukaupan tehtävänä on tämä kansallisen rokotusohjelman rokotteiden hankinta ja jakelu, ja sillä saadaan sitä selkeästi semmoista skaalaetua. Ja nämä kansallisen rokotusohjelman rokotteet tilataan siellä THL-rokotelähettämöstä, mutta se jakelu on ulkoistettu 2 eri tukkuliikkeelle. Niin tavallaan meillä on siellä vastuullista henkilökuntaa, jotka siellä kattelee niitä tilausasioita ja määriä ja mitä minnekin oltaisiin toimittamassa. Painiskellaan vähän nappaa ja meillä on ihan automatisoituja systeemejä. Sitten ne sieltä tukkuliikkeestä lähtee sinne kohti sinne sairaala-apteekkeja ja kuntien lääkekeskuksia. Ja se tilausoikeus sitten, niin se tilausoikeus näissä kansallisen rokotusohjelman rokotteissa, niin on siellä kunnan, kuntayhtymän tai sairaanhoitopiirin sairaala-apteekilla tai lääkekeskuksella. Ja ne puolestaan sitten toimittaa rokotteet sinne alueen rokottajille, esimerkiksi sinne neuvoloihin, kouluihin ja terveysasemille.
Ja nyt kun me ajatellaan, että meillä on vähän tämmöistä uuttakin toimintaa täällä tietyllä tavalla, että no okei, osa vastaanottokeskuksista on rokottanut jo aikaisemmin ja on näin. Ja sitten vastaanottokeskuksia on perustettu, kun sieniä sateella viime syksynä taisi olla vauhti kiivaimmillaan 305 keskusta päivätasolla. Niin kun on kerran luvattu, että kansallisrokotusohjelman rokotteita saadaan siis käyttää tietyissä rokotuksissa siellä, niin vastaanottokeskusten on sovittava paikallisesti nämä kansallisen rokotusohjelman rokotteiden tilaamiseen liittyvät asiat. Että se kaikki toiminta siellä paikallistasolla, niin siellä niin kuin tapahtuva toiminta, niin se ja kaikki kustannukset ja kaikki, niin ne on siellä tapahtuva toiminta. Että kansallisesti niin kuin kansallisen rokotusohjelman rokotteita toimitetaan niin kuin budjettivaroilla vain sinne kuntatasolle asti, niin sanotusti. Ja yksittäinen terveydenhoitaja ei voi siis tilata suoraan THL:n rokotelähettämästä mitään. Et meillä on viime syksynä tullut puhelu, että saisinko tilattua nyt nämä paketit. Ja sellaista ei siis ole. Et ei voi suoraan tällaista tehdä. Eli tosiaan ne toimitetaan nämä kansallisen rokotusohjelman rokotteet sieltä THL:n sopimuslääketukkukaupan varastosta maksutta sinne kuntayhtymään ja sinne lääkekeskuksiin tai sairaala-apteekkeihin. Ja tosiaan siitä eteenpäin sen rokotusten jakelusta ja jakelun kustannuksista vastataan paikalliselle taholle, ja ne asiat pitää sopia siellä paikallisesti. Ja lisäksi se kaikki ohjeistus siitä paikallisen tason jakelusta ja kuljettamiseen liittyvistä asioista ja niiden rokotteiden vastaanottamiseen ja säilyttämiseen ja tämmöiseen, niin sen paikallistason ohjeistuksesta vastaa se kunnan, kuntayhtymä tai sairaanhoitopiirin, se lääkekeskus tai sairaala-apteekki. Ja siellä on itse asiassa myös valvontavastuu, että katsotaan ne kaikki toimitilat ja säilytysasiat ovat niin kuin asianmukaiset. No mitä se semmoinen rokotustoiminnan käynnistäminen nyt sitten vaatii tavallaan? No oikeastaan kaikki tämmöiset keskeiset asiat on tähän yhteen diaan tiivistettynä, että siellä kun käynnistellään rokotustoimintaa, niin se pitää olla hyvin suunniteltua ja siellä pitää olla perehdytetty henkilökunta, myös varahenkilöt eri toimille pitää olla nimetty. Ja siellä rokottajille ja rokotustoimista vastuussa olevilla lääkärillä on oltava ne ajantasaiset tiedot ja taidot niistä rokotteista, rokotuksilla ehkäistävistä taudeista ja siitä rokottamisesta. Ne ohjeet ja vastuujat pitää olla siellä selvät ja selkeät, ja siellä pitäisi olla ne asianmukaiset tilat siihen rokottamiseen. Sitten kaikkien tulee käsitellä niitä rokotteita oikein, ja rokotusturvallisuudesta pitää huolehtia aina. Ja lisäksi siihen rokottamiseen kuuluu aivan olennaisena osana se, että ne rokotukset kirjataan oikein. No nyt seuraavissa dioissa mä käsittelen vähän tarkemmin näitä eri asioita. Kun sitä suunnitellaan sitä rokotusten järjestämistä, niin kannattaa miettiä, että missä kaikissa yksiköissä rokotustoimintaa niin kuin voi ja kannattaa tehdä. Että isommat yksiköt, pitkäaikaisen käyttöön tulevat toimipisteet, totta kai se on ihan fine ja hienoa, että näin voidaan tehdä. Mutta ihan semmoisiin kaikkein pienimpiin tai erityisempiin toimipisteisiin ei välttämättä kannata hankkia sitä jääkaappia, mitä tarvitaan rokotteiden säilyttämiseen. Et paikallisesti kannattaa miettiä yhteistyötä isompien keskusten kanssa, paikallisten tahojen ja sopimuskumppanien kanssa. No, rokotustoiminnan on tosiaan oltava sillä lailla asianmukaisesti järjestetty. Ja mitä se sitten tarkoittaa? No okei, toimipisteen johtohan on vastuussa kaikkien rokotusten parissa työskentelevien rokotusosaamisen riittävyydestä ja sen kehittämisestä ja rokotusten asianmukaisesta järjestämisestä. Mutta sille rokotustoiminnalle tulee olla nimettynä vastuulääkäri. Ja se jos toimipisteessä annetaan rokotuksen, niin se rokotustoiminta tulee olla kuvattuna siinä toimipisteen lääkehoidon suunnitelmassa. Ja asianmukaisen järjestämisen kuuluu myös se, että uusien työntekijöiden perehdytyksestä tulee niin kuin huolehtia. Ja sitten pitää huolehtia myös siitä henkilökunnan täydennyskoulutusmahdollisuudesta. Ja sitä varahenkilöiden nimeämistä ei saa unohtaa. Ja ohjeistus ja vastuuja todella täytyy tehdä selkeäksi siellä. Ja sitten kun mä puhun siitä, että pitää olla asianmukaiset välineet ja tilat, että itse siihen rokottamiseen, rokotustapahtumaan, rokotteiden säilyttämiseen ja rokotteiden kirjaamiseen, niin näitä pikkasen tässä vie vähän tarkemmin. Mitä se asianmukainen tila tarkoittaa sitten? No kyllä pitää olla käsienpesumahdollisuus periaatteessa. Jääkaappi pitää olla rokotteiden säilyttämiseen, pitää olla ainakin lähettävillä tai mieluusti siinä tilassa, missä rokotetaan. Pöytä, vähintään 2 tuolia, kyllä, kiitos, joo. Britsi herkästi pyörtyvien rokottamiseen, se on ihan tietynlainen hyvä apukeino, koska meillä on niitä ihmisiä, jotka pyörtyy helposti verinäytteiden otossa, niin tämmöinen ihminen kannattaa laittaa sitten makuulioon ennen kuin antaa sen rokotuksen. Vähemmällä pääsee. No sitten välineistä rokotusten kirjaamiselle. Sitten pitäisi olla sitä tilaa rokotusvälineiden säilyttämiseen, eli siis että vaikka on rokotteet jääkaapissa, niin joskus tarvitaan niitä muita neuloja ja tämmöisiä irrotteita, tai kaikki ei tule valmiissa kiinteän neulanomaisissa ruiskuissa ja näin poispäin. Sitten pitää olla sitä laskutilaa rokotteiden käyttövalmiiksi saattamiselle, koska meillä on aineita, joita saatetaan sekoitella keskenään. Kaikki ei todellakaan ole siinä valmiissa rokote tämmöisessä antolaitteessa. Ja tarpeistoja tehdään asianmukaiselle hävittämiselle.
No se rokotusten laadukas toteuttaminen sitten, se kattaa monta asiaa, mutta perussääntö on tietysti se, että kaikilla rokotusten parissa työskentevillä tai niitä käsittelevillä tulee olla se omaa tehtävänkuvaansa vastaava ajantasainen tieto ja taito. Ja se rokottajan ammattitaito on totta kai tässä tapauksessa nyt keskeisessä osassa ja sitä on määritelty tarkemmin THL-rokottaminen sivustolla. Itse asiassa nyt on luotu tämmöisessä isossa hankkeessa tämmöinen rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus, jossa on perusteet, 2 opintopistettä ja syventäminen osio, 1 opintopistettä, joka tulee käyttöön asteittain valtakunnallisesti kaikissa Suomen ammattikorkeakouluissa, joissa on terveydenhoitajien, sairaanhoitajien ja kätilöiden koulutusohjelmat. Ja tulevaisuudessa on siis se tavoite, että kaikki terveydenhoitajat, sairaanhoitajat ja kätilöt olisivat käyneet vähintään tämän 2 opintopisteen perusteet osion, ja terveydenhoitajille ja muille, jotka tarvitsevat lisätietoa, niin on suunnattu tuo 1 opintopisteen osio. No sitten yksi semmoinen ihan tärkeä asia on se, että kun siellä piti olla se vastuulääkäri nimettynä, niin silloin rokottajalla tulee tietysti myös olla mahdollisuus konsultoida sitä rokotustoiminnassa vastuussa olevaa lääkäriä sitten, jos tulee joku tenkkapo eteen. Ja THL-rokottamien sivusto sitten sinne työn tueksi sitten sen laadukkaan rokotusten toteuttamisen avuksi. Ja siitä rokottajasta ja rokotusvastuulääkäristä vielä vähän tarkemmin, että se rokotusosaaminen on todella laaja käsite, että se kansallisen rokotusohjelman tunteminenkin on ihan olennaista ja tärkeä osa sitä rokotusosaamista, vaikka omassa toimipisteessä ei annettaisi yhtään kansallisen rokotusohjelman rokotetta. Tärkeää on perehtyä tietysti kaikkiin niihin rokotteisiin, joita omassa toimipisteessä annetaan, se on ihan selvä. Ja perustiedot siitä rokotuksella ehkä sitä taudeista ja niihin liittyvistä jälkitaudeista ja tällaista, se kuuluu myös siihen rokotusosaamiseen. No, jos hallitsee rokottamisen muistisäännöt ja poikkeamat rokotusohjelmasta ohjeet, niin pärjää tosi pitkälle. Ja Niinan omassa esityksessä varmasti käsitellään tarkemmin näitä sitten tänään tuolla pitkin päivä. Ja sitten kannattaa huomioida se, että se THL:n ohjeistus voi poiketa siitä valmisteyhteenvedosta. Että tästä meiltä usein aika paljon kysytään. Mä luulen, että Niina sivuaa tätä siellä omassa esityksensä. No sinne ammattitaitoon kuuluu myös sitten tämmöisen rokotettavan tai vanhemman huoltajan läheisen opastaminen ja ihan siinä rokotustilanteessa. Ennen rokottamista annetaan ohjeita ja kerrotaan rokotteista ja näin poispäin. Ja sitten ihan sitä rokotustilannetta pitää hanskata. Pitää osata ohjata esimerkiksi rokotustekniikassa, että miten vanhempi pitää kiinni lasta rokotettaessa. Ja rokotusturvallisuudesta, että se täytyy huomioida kaikessa toiminnassa. Sitten pitää vielä hallita näitä mahdollisia rokotuksiin liittyviä haittavaikutuksia, ja sitten pitää huolehtia siitä kirjaamisesta. Sitten kannattaa muistaa se, että rokotukset on vapaaehtoisia. Meillähän ei pakkorokotuksia Suomessa ole. Sitten tarjotaan sitä tutkittuun tietoon perustuvaa tietoa, eikä jotain musta tuntuu tietoa. Ja tietolähteitä kyllä löytyy. Se rokotteiden tunteminen on osa sitä ammattitaitoa ja pitää hallita nämä perusasiat siitä rokotteiden koostumuksesta ja mikä on se varsinainen vaikuttava aine eli antigeeni siellä, apuaineet, mahdolliset jäämät siellä rokotteessa. Mä tuun näistä pikkasen sivuamaan omassa seuraavassa esityksessä tai tällä iltapäivän puolella tämä rokotusten haittavaikutukset, mä nyt hyppään pikkasen tätä osiota tässä yli. Sitten pitää tuntea ne vasta-aiheet ja varotoimet, eli milloin niin kuin esimerkiksi rokotus tulee siirtää, kuumeisena ei rokoteta ja näin poispäin. Ja sitten meillä on niitä spesifisiä varotoimia myös ihan yksittäisiin rokotteisiin ja niiden ominaisuuksiin liittyviä tiettyjä varotoimia tai vasta-aiheita, jotka pitää osata ja tuntea ja huomioida sieltä. Mutta sitten pitää myös yhtä lailla tietää ne tilanteet, mitkä ei estä rokottamista. Ja niitäkin on aika litania. Ja siellä on paljon semmoisia väärinkäsityksiä. Ja näihin meillä on ihan meidän verkkosivulla jälleen kerran hyvät listat ja litaniat ja ohjeet. No se rokotteiden tunteminen on osa sitä ammattitaitoa. Mä oon nyt koonnut tähän 2 diaa, missä nyt kertaalleen kerrataan se, että mitkä sisältää eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia. Sellaiset rokotteet kuten MPR, eli tuhkarokko, vihurirokko, sikotautirokote, rotavirurokote, vesirokkorokotteet, nenäsumutteen annettava influenssarokote, suun kautta annettava lavantautirokote, keltakuumerokote ja vyöruusurokote. Ja miksi on tärkeää tietää, missä rokotteissa on eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia, on se, että ne vasta-aiheet juuri saattaa erota sitten verrattuna niihin rokotteisiin, missä ei ole mitään elävää taudinaiheuttajaa. Tähän on listattu sitten nämä ei-elävät rokotteet, että kaikki nämä meidän kurkkumat ja jäyrkkäkouristus, hinkujyskä,
poliokomponentti, HIP-komponentteja omaavat rokotteet kuuluu tähän ryhmään. Poliorokote ja HIP-rokote toki löytyy siis myös erillisenä. Pneumokokkirokotteet, pistettävät influenssarokotteet, ihmisen papilomavirusrokote eli HPV-rokote, hepatiittirokotteet ja puut- ja saivatulehdusrokotteet. Sen lisäksi eihän listaan kuuluu meningokokkirokotteet, vesikauhurokotteet, Japanin aivotusrokote, kolerarokote ja pistettävä lavantautirokote. Ja kun tuntee nämä keskeiset asiat rokotteen koostumuksesta ja antoreitistä ja rokotustekniikasta, niin se on semmoista hyvää oman ammattitaidon hallintaa, että koska esimerkiksi ne tehosteaineen käytettävät alumiinisuojat voi aiheuttaa paikallista ärsytystä tai vaikka tämmöisen sterilin absessin ionalaiskudoksen joutuessaan, eli sillä omalla toiminnalla voi vähentää myös mahdollisia tulevia haittavaikutuksia, että on se oikea rokotustekniikka, on oikeanlaiset välineet ja sitten on se että osaa ohjata, miten siinä rokotustilanteessa ollaan. Ja tähän meillä löytyy sitten apuja tuolta meidän rokottaminen sivustolta, että meillä on siellä kokonainen iso osio käytännön ohjeiden alla rokottaminen askel askeleelta, ja sieltä löytyy siis ihan jopa rokotustekniikkavideot, ja näitä lämpimästi suosittelen, ja kyllä ne on löydettykin. On sellainen muistikuva, että meidän populaarein video, aikuisen olkavarteen lihakseen pistettävän annettu rokote, tämmöinen pari minuutin opastusvideo animointeineen, sitä on ladattu, katsottu yli 21 000 kertaa, että kyllä niitä katsotaan. Eli siinä on vielä tuo stepistö, mistä se löytyy. No sitten mä puhuin siitä, että se rokotusturvallisuuden huolehtiminen on myös osa sitä laadukasta rokotustoimintaa, ja tosiaan aina ennen sitä rokottamista on tarkistettava, että rokotukselle ei ole sitä estettä. Ja sitten pitää pystyä varustautumaan niihin välittömiin rokotusreaktioihin, eli toimipisteessä tulee olla selkeät ohjeet näiden hoidosta ja riittävä välineistöllinen hoitamiseen. Sillä henkilökunnalla on oltava se riittävä osaaminen niiden reaktioiden tunnistamisessa ja hoitamisessa, ja tosiaan sopivat tilat täytyy olla, ja siitä jälkiseurannasta pitää niin kuin huolehtia. Että se, mikä on harvinaista, että tulisi joku tämmöinen oikein vakava reaktio, niin siihen varustaudutaan aina rokotettaessa. Että ne ohjeet siellä anafylaksian hoitoon pitää olla selkeästi esillä, mutta kyllä ne täytyy nyt olla ihan siellä selkäytimessä. Että adrenaliinia täytyy löytyä siihen anafylaksian hoitoon, ja puhelin pitää olla avun soittamiseksi. Ja sitten sen rokotuksen jälkeen on muistettava huolehtia riittävästä siitä rokotuksen jälkeisestä seurannasta. Ja sitten tietysti on ammattitaitoon kuuluu se, että osaa erottaa sitten tämmöiset muut oireilut anafylaksiasta, ettei nyt sitten sekoita pyörtymisiä ja pelkäämiseen liittyviä reaktioita näihin asioihin. No, muutamia tämmöisiä pääsääntöjä, eli valtaosa rokottamisen jälkeen ilmenevistä oireista on lieviä, ohimeneviä, hoidettavia, annetaan aina niistä ohjeita. Vakava välitön rokottamiseen liittyvä anafylaktinen reaktio on erittäin harvinainen, vakavat haittavaikutukset on ylipäätänsä harvinaisia, ja rokotustapahtumaan liittyneet oireet ja rokotusten jälkeen ilmenneet oireet oikeastaan ne hyvin harvoin estää jatkorokottamisen. Tähän palataan siinä haittavaikutusluennossa iltapäivällä. Ja sitten se tilanteiden asiallinen läpikäyminen ja selventäminen vähentää tämmöisiä turhia pelkoja ja esimerkiksi niiden jatkorokotusten suhteen, jos jotain on ilmennyt rokottamisen jälkeen. Sitten päästään semmoiseen toiseen hyvin tärkeään asiaan, että mikä on osa laadukasta rokotustoimintaa, ja se on tämä kirjaaminen. Eli se on sitä oman ammattitaidon osaamista, ja mä muistutan, että rokotteiden kirjaaminen on siis lakisääteistä. Ja tämä kirjaaminen ja kattava tiedonsiirto sieltä potilastietojärjestelmästä mahdollistaa sitten sen rokotustietojen tosiaan tallentumisen sinne, sekä sinne potilastietoarkistoon, että sitten valtakunnalliseen rokotusrekisteriin, jonka hyödyntämistä Tanneli äskeisessä esityksensä hyvin demonstroi. Ja tämä on ihan hirvittävän keskeistä, jotta sitten rokotteiden hyötyjä ja mahdollisia haittavaikutuksia voidaan seurata. Ja tämä mahdollistaa siis sen rokotuskattavuuden seurana. Mä en voi niin kuin liikaa painottaa tätä rokotteiden kirjaamista. Tässä on nyt tämmöinen, että miksi siellä nyt on sitä namikkaa ja nimikkaa ja se on rakenteista ja tällaista, niin se on oikeasti sen takia, että me saadaan sitä laadukasta hyvää tietoa. Osa niistä että näitä sitä karttakuvaa, että meillä on siellä semmoisia pieniä valkeita alueita vielä Suomessa, että me emme saa vielä poimittua hirvittävän hyvin välttämättä ihan joka paikasta sitä tietoa niin, että me voisimme esittää niitä kattavuuslukuja. Mutta sitä kohti ollaan menossa, ja tässä nämä tietyt siirtymävaiheethan on ihan kantarkistoakin ajatellen niin tulossa ihan deadlineit eteen, että sitten kun pikkuhiljaa mennään tästä vielä eteenpäin, niin sen lisäksi, että me kerätään rokotustietoa tuonne THL:lle käyttöön, niin tuosta avohilmosta, niin sitten ruvetaan saamaan myös sairaaloissa annettavasta rokotuksista tiedot ja sitten yksityissektorilta.
Ja tässä on vain nyt yhdestä kuvaa, että minkälaiselta voi nyt näyttää tämmöinen rakenteinen kirjaaminen, että miten sinne tulee eri kenttiä ja sieltä sitten valitaan rokotetta ja mitä on annettu ja näin poispäin. Ja se, mitä se asetus sanoo, että mitä siitä täytyy siitä rokotuksesta kirjata, niin siellä on henkilötiedot, pitää olla rokotuspäivämäärä, mikä rokotetta, rokotteet, jotka on annettu, rokotteen kauppanimi, eränumero, pistoskohta, rokotustapa ja rokottaja. Ja kun me puhutaan siitä oikeasta kirjaamisesta, niin kaikkein tärkeintä ehkä on, että kirjata se rokotteen eränumero, joka on merkitty siihen rokotepakkaukseen. Ja sillä tavalla niin kun pystytään tunnistamaan se rokote. Sitten tilastoina se rokotustapahtuma käynniksi sinne potilastietojärjestelmään. Ja myös silloin, kun se rokotus annetaan lääkärikäynnin niin ohjeessa tai yhteydessä, jos näin on. Ja merkitään se käynti tosiaan toteutuneeksi. Ja niitä ei saa kirjoittaa toimistotyönä tai avustavana suoritusmerkintönä tämmöisenä. Ne ei poiminut yhtään mihinkään ja tämä koskee myös siis opiskelijoita. Että nämä asiat täytyy vaan siellä hoitaa. No sitten rokotteiden oikeasta käsittelystä lyhyesti, että se on osa sitä laadukasta rokotustoimintaa. Tämä on, vaikka mä sanoin, että mä lyhyesti, niin tämä on kyllä ihan siiskin sitten keskeinen asia tässä rokotteiden laadukkaassa, rokotustoiminnan laadukkaassa tekemisessä. Että se kuljettaminen, vastaanottaminen, säilyttäminen ja käytettyjen rokotusvälineiden ja rokotteiden hävittäminen niin tulee hoitaa asianmukaisesti. Ja kaikkien niin kuin, rokotustoimintaan osallistujien tulee tietää nämä perusasiat tästä. Että siellä on oltava merkittynä nimettynä niin kuin vastuuhenkilö ja hänelle se sijainen sitten tähän toimintaan. Ja siellä pitää olla ne selkeät ohjeet myös siitä rokotusvälineiden ja rokotteiden ja käytettyjen välineiden hävittämisestä. Ja tämähän on osa myös työturvallisuutta, että kannattaa miettiä myös siltä kannalta. No, kaikki Suomessa käytetyt rokotteet täytyy säilyttää jääkaappilämpötilassa. Ja tämä katkeamaton kylmäketju, niin siitä on huolehdittava ihan siitä rokotteiden valmistusta sen käyttöhetkeen. Ja jokainen, joka meistä käsittelee rokotteita, niin on vastuussa tämän kylmäketjun säilymisestä, sillä väärät säilytys- ja kuljetusolosuhteet, niin ne voi aiheuttaa sen rokotteen tehon häviämiseen. Ja jäätyminen tuhoaa rokotteen aina. Eli on huolehdittava siitä, että se rokotteita tilan vastuuhenkilö tai hänen sijaisena on paikalla ottamassa niitä rokotteita vastaan. Ja sitten siellä kun otetaan vastaan, niin tarkistetaan ne pakkauksissa olevat lämpö- ja jäätymisindikaattorit ja sen, että ne on rokotteet on kylmiä, viileitä, ei jäässä ja että lähetyslisteen sisältö täsmää. Sitten siirretään ne rokotteet välittömästi sinne rokotejääkaappiin ja pitää osata myös toimia, jos havaitsee jotain poikkeamia. Mikäli käy niin, että kumpikaan näistä henkilöistä ei olisi paikalla, niin ne rokotteet on silti siirrettävä heti kylmään ja jätettävä sitten vastuuhenkilölle viesti niiden saapumisesta. Että ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun rokotteet on lojunut jossain pöydän nurkalla ja sitten kun ne on lojunut siellä päivän 2-3, niin so what, et sit. Ja siinä menee sitten rahaa palaa hukkaan. Ennen toiminnan aloittamista se jääkaapin tulee olla käynnissä useita vuorokausia ja lämpötila tulee olla oikea. Ja sitten se jääkaapin täytyy olla tämmöinen laadukas. Sitä täytyy monitoroida sitä päivittäisesti, sitä lämpötilaa, ja sitten sitä pitää muistaa myös huoltaa sitä jääkaappia. Ja sitten muistetaan, että silloin kun on jotain huoltoa tai sulatusta, niin rokote siirretään toiseen jääkaappiin tai kylmälaatikkoon. Ja sitten huolehditaan ihan tämmöistä käytännön asioista, että ovi sulkeutuu kunnolla, että jääkaapin virta ei voisi edes vahingossa katkaista. Oliko se yksi esimerkki meillä Niina sellainen, että jossain paikassa oli tämmöisiä sähköasennusjuttuja tehty niin sitten kun katkaistiin valot huoneesta, niin hävisi sähköt jääkaapista. Et ihan tämmöisistäkin asioista huolehtiminen on ihan hirvittävän tärkeää. Tätä kuvaa mä en voi niinku liikaa korostaa, että muistatte aina tämän, että ei tapahtuisi tämmöisiä, että siivoja nykäisee irti jääkaapijohdon tai jotain tällaista. Et siellä menee monta tonnia äkkiä hukkaan. Ja sitten vähän siitä ihan sitä lämpötilaseurannasta vaan, että me suositellaan näitä laadukkaita minimimaksimilämpömittareita ja jäätymisindikaattoreita ja tällaisia asioita. Et kaikki nämä pitää olla siellä hanskassa, niitä ne tarkistetaan, kirjataan ja sitten toimitaan. Että ei vaan kirjata 2 viikkoa, että lämpötila 15, lämpötila 15, lämpötila 15. Ja jos jotainkin käy sitten säilytysvirhetilanteessa, niin ne laitetaan sitten ne rokotteet käyttökieltoon karanteeniin, ne merkitään selkeästi eri niin kuin lapulla, ne pitäisi säilyttää erikseen siellä, että ettei vaan sekoonnu sitten niihin rokotteihin, joita voi käyttää ja näin poispäin. Sitten pyritään selvittämään se, että kuinka kauan ja missä lämpötilassa rokotteita on säilytetty väärin. Ja sitten, jos on kansallisen rokotusohjelman rokote, niin aina yhteys tänne THL:ään ja muissa rokotteissa apteekin tai myyntiluvan haltijana. Sitten toimitaan niiden saatuja ohjeita noudattaen. Eli jälleen kerran niin muistutan, että tämä on nyt niin tärkeä asia, että me on koottu oikein iso paketti sen meidän rokottaminen sivustolle. Sitten pikkasen vielä tästä tämmöisestä laadukkaaseen rokotustoimintaan kuuluvista asioista, eli yhteistyö paikallisessa tasolla, ettei jäisi jotkut rokotussarjat, jotka aloitetaan niin kesken ja huolehditaan siitä tiedonkulusta. Ja myös tämä rokotteiden rakenteiden kirjaaminen edistää tällaista. Ja
muutama sana poikkeuksellista rokotusten järjestämistä, eli joukkorokotuksista. Eli siellä se säilytysasia yhtä lailla on ihan hirvittävän tärkeää. Että jos niitä kuljetetaan muualle, huolehditaan siitä, että on asianmukaiset välineet ja sitten, että ne rokotteet palaa asianmukaiseen säilytykseen tämmöisen poikkeuksellisen tilanteen jälkeen. Ensisijaisesti sielläkin tulisi olla jääkaappi ja rokotukset tulisi tämmöisessä niin kuin, tiloissa tehdä, mutta jos ei näin ole, niin käytetään näitä jäädytettyjä kylmävaraajia, ei käytetä pakkasesta otettuja, koska ne voi äkkiä jäädyttää sen rokotteen, joka osuu siihen kiinni. Ja sitten pidetään mahdollisimman lyhkäisenä tämä tämmöinen epämääräisen toiminnan aika niin sanotusti, ja koitetaan arvioida hyvin, että paljonko rokotteita menee. Ja sitten vähän aikaa voi pitää rokotteita huoneen lämmössä, mutta sitten heti, kun se tilaisuus on päätetty, niin sitten jokainen rokote pitäisi merkitä sillä, että kuinka kauan ne on saanut tämmöistä lämpökäsittelyä, ja sitten siirretään pakkaukset sinne kylmälaukkuun ja kiikutetaan ne sinne jääkaappiin mahdollisimman pian, ja sitten käytetään ne rokotteet aina seuraavaksi ensimmäisenä pois. Lisätietoja tosiaan löytyy meidän rokottaminen sivustolta. Mä en mennyt tähän. Mä toivon, että kaikki käy siellä tutustumassa. Ja meillähän on todella paljon tietoa etusivulla. Ja mustan palkin kohdaltahan löytyy sitten eri aliosioita hyvin paljon tietoa sieltä. Mä en koettaa 3 minuuttia. Oho. Katos vaan. No enpäs käytäkään nyt sitten. Mikäs tää hyppäsi niin hienosti täällä näin? Mä ymmärsin kyllä, että nyt oli... Mä ensin käyttää teille 3 minuuttia tämmöiseen asiaan, eli rokotteiden... No niin, enpäs käytä, kun tähän on tullut tämä lyhyt versio tästä näin tästä esityksestä. Eli rokotteiden haittavaikutusseurannasta sanon nyt sen verran vaan, että se on niin kuin pikkuhiljaa tässä... muuttumassa ja itse asiassa sehän tulee siellä iltapäivän ohjelmasessiossa, mä alan mennä jo itse sekaisin ihan selkeästi. Jäihän tähän nyt sitten kuitenkin aikaa. No niin, hyvä. Eli onko mitään kysymyksiä, onko tullut Niina sinne itse sinne tekstiviestipuolelle tai onko sitten salissa mitään kysyttävää? Sieltä nousee yksi käsi. Ammattilainen. Eli voiko tai saako terveydenhuollon ammattilainen, nyt on kyseessä sairaanhoitaja, kieltäytyä rokottamisesta kokonaan? Siis mä en nyt käsitellyt sitä, mutta mä mietin vaan, että miksi joku haluaisi kokonaan kieltäytyä. Siis totta kai täytyy olla asianmukaisesti koulutettu, että se on ihan selvää, että ei tule mennä rokottamaan, jos ei tiedä, mitä tekee. Että se ammattitaitohan täytyy siellä olla, ja sitähän on tarkemmin kerrottu meidän verkkosivustolla, eli mitä siellä sitten pitäisi olla sitä ammattitaitoa, että, ja sen toimipisteen, missä tämmöinen sairaanhoitaja työskentelee, niin siellähän on niinku vastuu niinku tarkistaa, että se on se ammattitaito ajantasalla. Eli tavallaan, jos nyt ajatellaan, että enemmän määrin sairaanhoitajatkin antaa rokotteita, vaikka influenssarokotusaikana tai jotain muuta, että rekrytoidaan ihmisiä rokottamaan sinne, niin mä vaan jäin miettimään, että kuka haluaa nyt ehdottomasti niin kuin kieltäytyä. Siis mikä sun kysymyksen pointti oli nyt tässä? Tarkoititko juuri tässä ammattitaitojen näkökulmassa nimenomaan? Joo, okei. Okay. No tosiaan niin kuin se on se, meillä on tämä käytännön ohjeita osio. Meillä on siis siellä täällä rokottaminen sivustolla rokottaminen askel askeleelta osio, ja meillä on täällä tämä rokottaja, niin tännehän tätä on oikeasti niin kuin todella hyvin laitettu sitten tätä, että mitä kaikkea, että osaamista siellä on, ja kyllähän tämä on mittava lista. Nämä kaikki asiat tietysti täytyisi tulla niin kuin osalta. Mutta mä muistutan, että sitten jos antaa vain jotain tiettyä rokotetta, niin sitten täytyy niin kuin vaan hoitaa, että siellä toimipisteessä se sairaanhoitaja tuntee juuri vaikka siihen influenssarokottamiseen antamisen tekniikan ja siihen liittyvät asiat. Riittäisikö tämä sulle vastaukseksi? Ja mähän puhuin tuossa, että se on sillä toimipisteen johdolla se vastuu, että ne henkilöt, jotka rokottaa, niin niillä on se ajantasainen tietotaito. Ja että kuka voi ottaa sitten näytön vastaan, esimerkiksi terveydenhoitaja voi opastaa sairaanhoitajalle tämän pistämisen ja pistostekniikan ja muut. Ja mä haluaisin tässä nyt niin kuin näyttää vielä, että jos nämä tuntuu niin kuin kauhean jotenkin jännittäviltä nämä asiat, niin meillä tosiaan on täällä samassa alueessa, eli rokottaminen askel askeleelta, mistä löytyy rokottajan ammattitaito, niin meillä on siis tämä rokotustekniikka-osio.
Ja täältä siis ihan jopa itse katsoen, niin meillä on joka ikinen näistä pistostekniikoista kuvattu täältä. Mä en nyt aukaise tätä videota tässä pyörimään. Tässä on ihan ne, että miten eri pistotekniikat eroaa toisista. Ja sitten täällä on lihasten sisäistä rokotustekniikkaa, että annetaan rokotetta aikuiselle, annetaan rokotetta lapselle. Täällä on hyvät ohjeet. Mä menen nyt vaan tähän yhteen alisivuun. Eli sen lisäksi, että sieltä löytyy se, niin kuin mä sanoin, nämä semmoisia pari minuutin kestoisia videoita, niin koko toiminta on, niin kuin keskeiset osat on myös kuvin ja ohjein laitettu tänne, että näilläkin pärjää aika pitkälle, kun ensiksi tsekkaa ja katsoo näitä, ja sitten vielä toimipaikkakohtainen ohjeistus ja rokottamiseen, ja sitä ei turhaa tarvitse pelätä sitä. Että mä tiedän, että siellä on sitä semmoista pelkoa, että kun lähdetään rokottaa, varsinkin kun lähdetään rokottaa lapsia. Olisiko muita kysymyksiä? Siellä nyt takarivissä nousee yksi käsi, meidän pitää päästä ottaa. Ha, no niin, me voidaan jatkaa tätä debatointia toki tässä vielä otonistuksen jälkeen. Mä oon Eeva-Pekkanen Teiholasta, mulla ei ole siis kysymys, mutta kommentti. Tietysti mä ymmärrän tämän huolen juuri, kun siis kyllähän tämä pistostekniikka on varmasti helposti opeteltavissa, ja tietysti moni muukin, mutta kun sitten on paljon muita asioita, mitä pitää tietää, että kenelle mitäkin rokotteita voidaan antaa, ja jos ei, niin miksi ei. Et mä luulen, että se on varmaan enemmän se huoli, mikä tässä monilla nousee. Kyllä, kyllä. Ja meidän rokottaminen verkkosivustohan on siis oikeasti rakennettu niin, että sieltä löytyy todella paljon tietoa, rokotekohtaisia asioita ja muita. Että näitä hyödyntämällä niistä omaa ammattitaitoa kyllä pystyy ylläpitämään. Siellä on varsin hyvin. Siellä oli yksi kysymys, sallitaan, koska Otto tulee vielä tästä nyt vaihtamaan itseänsä tähän paikalle. Mä voin mennä tuon toisen mikrofonin ääreen. Joo, eli tuohon rokotustarpeeseen keltakuumerokotteen osalta, kun niin kuin, tavallaan niin ei me sinne maaseudulle ja niin kuin sairauden riskin puolesta ei ole sitä keltakuumerokoteaihetta, mutta asiakas on sitten maasta, mikä on keltakuumerokotealuetta, ja sitten siellä on niin kuin tulee se, että vaaditaan rokotustodistus, jos tarvitaan, niin tämä on ollut vaikea päättää tämä asia, että miten sitä suosittelee, että onko siihen jossain selkeitä ohjeita tässä keltakuumerokotustodistusasiassa? Keltakuumeasiat ja tulee ihan varmasti huomenna, että oletko sinä huomenna paikalla, koska on kokonainen tämä matkailurokoteosio tulee siinä. Ja Eeva-Pekkanen, joka tuosta just äsken itse käytti puheenvuoron, niin on täällä. Mä nyt ehdottaisin, että kun meillä on tämä aikataulu kiire, niin me ei oteta nyt tätä asiaa tänään tässä, vaan koska se tulee ihan varmasti siellä tämä todistusasia. Ja jos haluat tänään jutella, niin Eeva juuri äsken oli tuolta pystystä, niin käy Eeva luona vielä sitten juttelemassa. No, tästä.